niin, terveiset täältä Australiasta. Täällä on vielä lämmintä piistoa, vaikka yöt viilennee. Töitä painetaan urakalla puulla pellolla. Siinä on lääni joka suuntaan. Täällä sitä ajellaan puivina pikkeriä ja yritetään saada vähän rahaa. Tiedän vaikka pyörän ostais, kun tulis takaisin. Vinkkinä vaan pojat, että saattaa olla näin. Tässä tällä hetkellä apua autellaan, kun ei oma vähän liiku mihinkään. En tiedä mikä on vikana, joku on virtalukossa tai jossain muussa, mutta ei lähde käyntiin. Sammu kesken ajoon, saatana. Mutta eipä tässä tämän kummempia, että kyllä tätä pikkuhiljaa kotiin tullaan sinne Suomen kessä. Mopolla taas ajelemaan. Se ei kun näkee mihin. No niin, morjesta taas. Tällä kertaa onkin vähän tämmönen erilainen video aiheena. Tuossa kävin reilu 10 vuotta sitten kaverin kanssa Australiassa reppureissaamassa ja siinä sitten samalla reissulla rahojen loppuessa niin päädyttiin myös puuvilla farmille hommiin. En tiedä minkälainen mielikuva teille tulee siitä. Itsellä ainakin ennakkoluulot oli hyvinkin kaukana sitä loppupelin sitä, mitä se oikeasti oli, että suurin piirtein tuli mieleen, että käsin nypittään pellolla puuvilla ja tämmöistä, mutta sehän olikin tosi konepainotteista hommaa ja sinällähän mielenkiintoista semmoisia laitteita, mitä ei niinku tiennyt olevankaan, kun ei tällä Suomen maaperällä hirveästi puuvillaa kasvateta, niin se on ei ole täällä totuttu tämmöisiä näkemään, niin tuli nyt mieleen, että voisi tehdä tästä tämmöisen pienen koostevideon. Siellä on kuitenkin aika paljon otettu kuvia ja videoja, niin kuin tuossa alussa jo pikkupätkän näittekin. Valitettavasti puhelimien kehitys ei ollut vielä ihan huippuunsa silloin aikoina, niin nämä on aika, varsinkin videot, niin kohtuurakeisia ja kauhean kuuloisia, mutta näillä on mentävä, koska muuta materiaalia ei ole. Että tästä jos katsotaan. Ensinnäkin Suomesta, kun lähdetään lentämään tuonne Australiaan, niin se on 2 vuorokauden reissu. Siinä tuosta Hongkongissa pysähdyttiin matkalla ja otettiin vauhtiin. Ja Melbourne laskeuduttiin. Siinä ensimmäinen 3 kuukautta kierrettiin sitä Melbourneista tuonne itärannikkoon Sydneyhin asti. Ja sitten alkoi olla rahat finaalissa, niin ruvettiin etsimään sitä hommia. Australia on ihan saakelin iso, että me käyttiin tosi pieni osa vaan läpi tätä täällä itärannikolla. Mutta lopulta päästiin sitten hommiin, niin se oli tämmössä paikassa kuin Narrabri, se farmi. Ja tässä nyt on muutamia kuvia sieltä. Elikkä tää oli semmonen niinku urakoitsija, että sillä ei ollut omia peltoja, että siinä oli pelkkää kalustoa, mitä sitten niinku urakoittiin tarjosivat tuolle farmin omistajalle, että käydään niin kuin ne puuvillat keräämässä sitten sieltä. Täällä on siellä hallin takapihalta vähän rekkaa ja kaikkea muuta. Ja tässä on näiden traktoreiden perässä nämä builderit, eli nämä oli niitä puuvilla paalaimia. Katsotaan tuossa vähän myöhemmin tarkemmin, miten ne toimii. Ja sitten oli toiset versiot, eli sitten oli John Deeren vähän uudemmat versiot samoista näistä paalikoneista, että siinä oli sitten kopittumattoiset pikkujontikat eessä. Ja vähän kaikkea muutakin kalustoa, tämmöisiä katin telatraktoreita sun muita. Autothan siellä oli niin kuin lähes kaikki niin tämmöisiä avolava autoja, paljon Toyotia sun muuta, että ne sanoi jutiks noita avolavoja, jyt. Ja tässä näkyy vähän paremmin tuo vanhemman mallin builderi, eli siinä traktorissa ulosotosta pyöritetään pumppua. Tässä on niin kuin oma hydraulikkakoneisto. Ja tämä on niin kuin onttoteräskontti, mikä täytetään sillä pellolla sitten tuolla puuvillalla. Ja täällä päällä on semmoinen niin kuin prässi, millä se puuvilla niin kuin prässättään mahdollisimman tiiviksi paketiksi. Ja sitten kun se homma on valmis, niin täällä perälauta avataan ylös ja hydraulisesti nostetaan tämä kontti maasta irti ja se niin kuin ajetaan pois sitä päältä.
vähän auringonlaskukuviin. Siinä on vähän terähtynyt kuva tästä John Deeren versiosta. Tätä oli vähän saman tyylinen, mutta oli uudempi. Ja sitten siinä oli tässä ennen kuin pumppuu tässä takana, vaan se oli siinä traktorin keulalla oli hydrauliikkasäiliö ja pumppu suora. Tuli vaan letkut tänne. Tuolla näkyy tuo hydrauliikkasäiliö. Käytetään 4020 Jontik. Kovia peliä. Eli me päästiin aluksi sinne farmille, tai tuolle, päästiin sinne urakoitsijalle aluksi semmoiselle niin kuin koeajalle. Pari viikkoa tuossa niin kuin huollettiin näitä laitteita tällaisen puitteissa ja vähän kaikkea muutakin innovaatiohommaa muistaakseni hitsasin tähän pikkeriin, mikä taustalla näkyy, niin semmoisia metallikaukaloita, että se vähän paremmin imisi tuota puuvilla, mutta ei se tainnut loppukessa toimia sen paremmin, mutta tosiaan oltiin niin kuin 2 viikon koeajalla tuolla ensinnäkin ja päästiin lopulta sitten ihan hommiin asti sinne pellolle. Mutta se mikä siinä oli sitten hauskaa, niin ketä muuta kuin me ja mun kaveri, ketkä oltiin niin kuin Suomesta, niin oltiin koeajalla. Ja sitten kun se itse kausi alkoi ja päästiin sinne pellolle, niin sitten ne tuntui, että ne otti vähän niin kuin ihan kaikki sinne, ketkä vaan halukkaita oli. Että sillä osa oli varmaan nähnyt raktorin vaan valokuvista, se vähän näytti siltä se touhu ja joutui vähän niin kuin auttamaan peruutuksissa sun muissa, mutta se oli ihan hauska, kun meille koeajat ja kaikki ja sitten lopulta tuntui kaikki kelpoon. Siinä on sitten tuo pikkeri, eli tälläkin urakoitsijalla sillä oli Kasen koneita 3 kappaletta ja sitten John Deere oli kanssa 3 kappaletta. Ja tässä yhdessä Kasessa oli vain 2 päätä, muissa kaikissa koneissa oli 4 päätä. Ja idea tässä on, että sinä se puuvilla on niin semmoisessa riveissä, niin se täältä menee se puskat tästä noiden 2 välistä läpi. Ja nämä sormet, mitkä täällä pyörii, niin nämä sitten irrottaa sen puuvillan siitä ja sotkee saippua vetteeseen. Ja sitten täältä menee näitä torvia pitkin, siinä on semmoinen älytön ilmanpaine, niin se työntää sen tänne metallihäkki sen puuvillan sitten tänne taakse. Ja tämä sitten kippaa ne tuonne niihin paalikonneisiin. Siinä nousi tuo kehä niin tuonne ylös kippausasennossa sitten. Siinä on huoltomekaanikkona. Naama on vähän mustana. Hyvin viihty. Vähän oli kuin kotona olisi ollut. Erilaiset laitteet ja kieli. Ja kuuma. Ja siinä Jontikan versio. Jos ne sai tässä säättää tätä näiden leveyttä, että siinä oli ilmeisesti vähän niin kuin, että mihin leveyttä ne oli ne rivit istutettu, niin sitä sai tuosta kammesta säättää tätä päitten sijainti. Ja tässä ollaan valmiina lähtemään ensimmäiselle farmi siirtymälle. Kase tuli meikäläiselle, se oli näiden muiden mielestä se paskin versio noista raktoreista, niin minä olin vain tyytyväinen tavallaan, siinä oli vähän luonnetta. Tuossa vielä just ennen tätä kuvaa, niin 5 minuuttia korjasin radioakin, kun sinä ei kuulunut, että ei ihan koko taipale mene ilman musiikki. Siellä oli kuitenkin joo, siinä tosiaan tuo välimatkat oli kohtuu pitkiä. Tästä Narapraista siirryttiin tuonne Moriihin ja siellä oli semmoinen kohtuu iso farmi kuin Kiita. Ja sinne oli noin 130 kilometrin siirtymä. Ja sitähän siirtymää lähdettiin tekemään. Ensin viettiin nämä 4 raktoria. Ja jonossa ajettiin mahdollisimman pieniä teitä siellä eteenpäin. Ja siinä on selfieä pitänyt ottaa, alkoi viikset kasvamaan, kun on luukki. Ja siinä on jonossa taas vejetty. Tätä saattiin tehdä useamman kerran, kun siinä vettiin nämä vanhemmalliset paalikoneet ja sitten ne uudemmat jontikat. Niin
ei meitä ollut niin monta kuskia, että ne olisi yhtä aikaa voitu viedä, niin se tehtiin niin kuin useamman päivän aikana. Eli yhteen päivään kerittiin siirtää niin kuin yhdet kalustot ja palata yöksi takaisin ja seuraavana aamuna uudestaan sama homma. Nyt ollaan jo puimureita siirtämässä. Nekin vedettiin jonossa tuossa. Meillä oli eessä aina, niin kuin letkan eessä ja takana yksi tommonen oversize etuauto näyttämässä muille kanssakulkijoille, että täällä on tulossa ylileveitä kuljetuksia. Siinä on sellainen vanha, tätä sanottiin sucker, niin kuin vanha puimuri, mistä on otettu päät pois ja se oli muutettu tämmöiseksi huoltoajoneuvoksi. Tästäkin vähän myöhemmin lisää. Eläin niin oli, tasasta oli ja kuuma ja ei paljon näkynyt välillä muuta kuin taivaanranta. Hyvillä mieli. Tuossa on takana näkyy yksi tommonen, näitä oli kaksi näitä huoltokärrejä ja kahden reaktorin perässä. Eli siinä oli kääntyvä etuakselista tuossa ja kaikkea säiliöitä ja muuta tuossa kyyvissä. Tuolla oli vinkkejä peruuttaa, kun ennen tuommoisella, missä on etukääntyvä akseli, niin peruutella. Tässä näkyy hyvin, niin kuin mitä se oli se kuljettaminen, varsinkin näillä pikkujontikoilla, kun näissä ei ollut edes peilejä, sivupeilejä. Siinä oli älytön terässä takana. Sä et niin kuin nähnyt, mitä takana tapahtui. Ja ekalle reissulle lähettiin, eihän myös tietty, niin kuin mihin me ollaan menossa. Että ohje oli, että seuraa tätä eellä olevaa ajoneuvoa. Ja kaveri sitten yhdessä, kun se lähetti sitä kaupungista, niin siinä tietysti muuta liikennettä oli, niin yhdessä liikenneympyrässä kaveri jäi oottelemaan muita autoja, niin sehän menetti näköyhteyden siihen edelliseen olevaan. Ja muuthan painoi keulalla, kun eihän ne tiennyt, että sieltä takanta hävisi porukka, kun ei niillä ollut peilejä. Ja jossain vaiheessa sitten etuauto pysähtyi ja myökin pysähtyi niin kuin ensimmäiset siellä. Ja että mikäs homman nimi on meni kahtumaan, niin kaveri ennen mailla halamme. Se oli sitten kumminkin jatkanut matkaa, luuli, että tie suurin piirtein mihin mennään, mutta se oli eksynyt moottoritielle tai tämmöiselle isommalle valtatielle ja se oli sitten siellä autojen seassa mennyt ja lopulta sitten ne oli nämä autojen kuljettajat, jotka vähän niin kuin piti tätä hommaa pakassa, niin tajunnut, että on nyt vähän väärin ja opasti takaisin meidän perään ja olisiko joku puoli tuntia odoteltu sinne, että ne pääs letkan perään ja homma jatkutaan sitten. Se oli aika villiä välillä se. Tässä kun näkyy, alkaa olla aurinko jo vähän laskemassa. Tuossa näkyy tuo metalliseinä, mitä saat katsella, että muuta et taaksepäin nähdy. Siinä kun 130 kilometriäkin ajat käsikasupohjassa vauhti sinne 25, niin kyllä ne useamman tunnin saa tuossa kirjoitella. Yhden kerran säikä ihan saakelisti, kun älytön rymähys kuului 1-2, niin se veti harrekka tuosta ohi, niin se niin kovasti kaikuja tuli semmoinen rymähys sitä niin kuin aivan puskista, niin saakelitte säikä, että sinne joku moottori ajaisi omasta. Se oli paljon tämmöisiä tulvaojia, mitä sitten mentiin yli muuten oli niin kuin pelkkää kuivaa, mutta näissä oli sitten aina silta, niin siitä ei mahtunut esimerkiksi noilla puimureilla niin ollenkaan menemään niin kuin autojen kanssa yhtä aikaa. Siinä kaikissa oli niin kuin nämä lällärit joka laitteessa ja ne etuautot aina huuteli sitten meille lälläristä, että on tulossa rekka tai muuta, että antakaa tietä, niin siinä piti vain aina sitten väistää ne siltaa tienpenkkä ja katso, kun rekka painoi ohi ja sitten taas jatka matka. Että jatkuvaa semmoista tarkkaavaisuutta ja hereilläoloa oli kyllä nuo siirtymät. Siinä näkyy hyvin vähän perspektiivi, kun tämä kopiton pikkujontikka täällä eessä ja mitähän tää olisi ollut joku 8 metriä pitkä teräs kontti perässä, että aika villi se tuommoisella oli tuolla ajella liikenteessä.
Ja sitten tuo yöllä siirtymällä just tämmöisellä, niin jouduttiin menemään semmoisen pienen kaupungin läpi ja eilen oleva kaveri vähän leikkasi liian tiukasti mutka, niin se tuo oikassa kuitenkin aika paljon noin iso kontti tuolla, niin saakeli otti kiinni sähkötoloppaan tuo paalamin kylyki ja toloppa kaatu siitä ja parit no, teräslevyt lenti tuolta päältä siihen tielle ja rengas taisi puheta jonnekin kanttareissa. Siinä ei mennyt pitkään, kun poliisit oli paikalla ja me olin vaihtamassa rengasta ja yritin olla mahdollisimman huomaamaton, kun se oli ainut päivä, kun en ottanut tuonne ajokorttiin mukaan tuonne työmaalle. Että, ja just se pitää päivä, kun oli siirtymä, että olisi pitänyt olla, niin me yritin olla vaan muina miehiin tuolla, että eivät rupea kyselemään miltä kortti, vaikka en sinällään mitään tehnytkään. Siinä ollaan puikossa. Tässä alkupätkissä yllättävän monessa kuvassa on vielä hymyilytty, että ei ole vielä niin pitkät yöt ottanut veroissa. Siinä on jono. Aina huolto, tämmöisiä pieniä taukoja aina piettiin tällä jossakin sopivalla paikalla, että vähän katsotte, että kaikki on mukana ja pikkusen evästä. Tässä näkyykin itse asiassa, on niinku, nämä sivuseinät on täällä, niin on niinku eripuolisia niinku tuo ja tämä. Et se kippaus tapahtui niinku tältä toiselta puolta, missä nämä seinät oli. Nämä oli vähän niinku estämässä, että se pölähä yli. Jolla pellolla nämä oli niinku idea, että se on niinku pellon molemmissa päissä nämä konnet, että se päässä se puimuri vetämään pellon laidasta laittaa ja kippaamaan niinku molempiin puoliin ja tulee niinku tasaisesti niitä paaleja. Sen takia on tämmöinen. Joku pelto oli niin pieni, että siinä ei ollut kuin yhdellä puolella, yhdellä reunalla se levikys, missä niin kuin pääsi kippaamaan. Niin muistan, kun me peruutin tätä omaa laitetta siinä muuta jaana eteenpäin, niin me peruutin aina peltoa pitkin. Sai niin kuin kolmella tehty siinä. Musiikki kuunneltiin aina, koska semmoinen ryminä oli tuossa. Ja nämä oli tosissaan kopittomia, että siinä oli vaan tuommoinen niin kuin aurinkosuoja näissä reuntikoissa. En tiedä minkälainen vaihteisto tässä on, muista enkä, mutta oli jo se, mikä minä ajoin, niin koko ajan jäi vähän niin kuin jälkeen käsikaasulla, mutta se jalkakaasun kun painoi aivan pohjaan, niin sitten se kulki kovempaa kuin muut, niin piti aina ottaa kiinni muita ja sitten taas pikkusen jäi niin kuin eroa kasva, koska se siellä käsikaasulla ei taas niin kuin pysynyt perässä. Ja meillä oli se pisin siirtymä, oli vajaa 400 kilometriä farmilta toiselle. Et siinä niinku ei yhteen päivään keretty ajaa sitä, että siinä puolen väliin jätettiin kalusto sinne ja käytiin nukkumassa ja jatkettiin tässä valoisella, kun äänellä uskaltanut pimmellä ajaa ennen tuommoisella vehkeellä. Niin. Me oli ainoa, jolta loppu polttoaine siinä joskus joku 10 kilometriä ennen farmille päässyt. Että sen verran se vei enemmän, kun sitä joutui aina huvattamasti sillä käsikaasulla, että sä muut kiinni. Nyt ollaankin tuossa jo Jonteiden pikkerin eli puimurin puikoissa. Siinä sama homma jonossa vejettäen. Tässä oli sitten jo umpinainen koppi ja ilmastointi, niin se oli luksusta noiden traktoreiden jälkeen. Tämäkin oli aika vinkkeä ajettava tuommoinen kohtuu iso ja takarenkaat kääntyi. Niin siellä olin ajellut siellä urakoitsijan luona pikkusen siinä hallin ympäri, että olet ottanut tyyppiä, että miten se toimii. Sitten lähdettiin tielle, niin totta kai se on pikkusen eri juttu, kun se alkaa sitä 20-30 kulkemaan, kun pikkusen huojuu ja että miten, että, niin pikkusen aikaa meni, että pääsin kiinni sitä, miten tätä ajettu. Aika villi laite tielle. Tässä pikkukasessa oli vielä tuommoinen peräkärry, missä oli sitten säiliönin perässä. En tiedä, miten laillisia nämä oli aina nämä meidän kuljetukset, mutta se ei ole kuulunut periaatteessa meille, kun me tehtiin vaan mitä pomo käski. Siinä näkyy taas yksi semmoinen silta, niin ei siinä paljon tilaa jää tuommoisen lisäksi. No niin, tällä hetkellä istutaan Pikkerissä, John Deereissä. Ollaan siirtänyt, kun ne joskus tulee. On sillä välillä ollut aikaa vähän kuvatakin. Verran kun harmittaa tämä paita hävisi. Mulla on unohtu yhdessä siirrossa tuonne paalikonna sinne päälle, niin se oli matkalle tippunut.
Hyvä paita. Joo, niin kuin oli puhetta tuossa sitä laillisuudesta ihan tiennyt, niin se meillä yhdessä vaiheessa kävi vähän selväksi. Ajettiin semmoisen rekkojen tarkastuspisteen ohi, missä oli niin kuin vaaka ja sun muut, että noita rekkoja siellä vähän niin kuin seuraa, niin vedettiin neljällä puimurilla sitä niin kuin ohi jonossa yhdellä etuautolla, yhdellä taka-autolla. Ei mennyt pitkään, kun poliisit oli perässä ja pysähdyksi siihen tien viereen. Ja siinä sitten ne vähän rupesi kyselemään, että mitäs pojat on tekemässä, että onko kaikki ok. Ja myös, että no eikös nää ole ja tällä on mänty. Tällä on mänty ajeltu ja ei mitään. Ja sitten rupesi mittanahankansa pyörimään noiden puimureiden ympärille ja siinä kävi sille, että ne oli vähän niin kuin liian leveitä tuohon kolonnaan, eli se ei mennytkään sillä, että on yksi etuauto ja yksi taka-auto ja neljä puimuria siinä välissä. Vaan ne oli sen verran leveitä, että ne jokainen puimuri vaati oman etuauton ja oman taka-auton. Onneksi ei mitään nostaa minun puimuri, koska se oli vielä 30 senttiä leveämpi, kun sillä oli lisäraudat. No tässä, kun se just oli, niin kakkoslammi ajoi, niin tässä näkyy nämä lisäraudat, niin tämähän oli vielä leveämpi kuin ne muut, niin tätä se ei onneksi mitannut se. Me vaan sanoitte, että ne on samanlevyisiä kaikki, niin en tiedä, olisiko siitä tullut mitään lisäksi vielä. Mutta se reissu loppui siltä päivältä tuohon ja mentiin nukkumaan yö yli ja sitten seuraavana päivänä käytiin ne hakemassa sille, että jokaisella puimurilla oli oma etuauto ja oma taka-auto, mutta nekin piti muistaakseni kahdessa erässä kuljettaa, kun meillä ei riittänyt niitä varoitusautoja ennen kaikille. Että se ei tainnut ihan halapareissu olla. Muistaakseni se oli 1 000 Australian dollaria per kuski, eli neljä kuskia, plus tuliko sitten mitä sille meidän työnantajalle niin kuin lisäksi niin kuin muuta, että siitä pikku sapsa. Joo, siinä on meikäläisten bastet-kuva, että ei päässyt puimurilla karkkuun. Muista mikä Fordin malli tuo oli, mutta se oli aika vikkelä oloinen auto. Et ei riittänyt jontikassa tehoa karkkuun pääsemistä. Ei muuten ihan mukavia poliiseja ne oli, että kertovat vaan miten asiat on. Sitten voikin lähteä poliisikuvan jälkeen niin käymään vähän paikallisessa. Ne oli tosissaan hauskoja nämä paikan nimet. Siinä demonstroijia, mitä tuo tarkoittaa, että alkommien. Joo, me päätin tässä editoinnin aikana tehdä tästä kaksiosaisen videon, kun tämä meinaa taas vähän karata liian pitkäksi. Nyt vasta aletaan pikkuhiljaa päästä sinne pellolle itse siihen puuvillan kerrokset. Ja nyt on tutustuttu siihen urakoitsijaan ja kalustoja, tehty siirtymät. Niin, katsotaan sitten seuraavassa videossa se itse pellolla työskentely. Että jos aihe ja video kiinnosti, niin muista tilata kanava, niin ei jää kakkososa sitten näkemättä. Hyvä, katsotaan taas seuraavalla. Moro!